Siis mitä helvettiä tässä just äsken tapahtui? Tämä on hyvä osoitus siitä, että ei kannattaisi soittaa suutansa. Tästä hetkestä alkaen minä, Janne Seppo Uolevi Saarinen, kuulun Suomen kilkkailumaajoukkueeseen ja mä tähtään vuoden 2026 olympialaisiin ensimmäisenä suomalaisena olympiakelkkailijana. Joo. Mä tein alkuvuodesta silleen tyhmästi, että puhuin radiossa kelkkailusta ja nyt me ollaan tässä. Se eskaloi aika nopeasti, että heti seuraavana päivänä mä lensin Latviaa. Suuret puheet, oli pakko lunastaa. Kävin laskemassa, ihan hirveetä. Ja ajattelin, että okei, ei muuta kuin maitiin olla kotiin. Mutta, sit kävi jotain. Mä olin seuraavana viikonloppuna takas Latviassa. Sit lensin taas takas Latviaa. Yhtäkkiä oltiin Norjassa kisailemassa. Ja sit mä tajusin, että mä olin jäänyt koukkuun. Ja toki mun tietämys kaikesta oli nolla. Ja sehän on mahtavaa, että se mun jotenkin opetteleminen tähän mennessä on tapahtunut YouTuben kautta. Että mä oon katsonut, että miten kaikki muut on laskenut. Ja sit jos joku ei ole rinteessä toiminut, niin sit mä oon vaan tehnyt eri lailla ensi kerralla. Ja tää niinku kuvaa hyvin sitä, että mikä on tän hetken jotenkin taito myös. Mut kesän aikana varsinkin moni kysyy, että no miten Janne, että jatkuuko hommat? Vai onks tää vaan tämmöstä läppää? Niin kyllä mun täytyy sanoa, että joo, jatkuu. Ja ihan tosissaan on. Mut totta kai sen pitää olla pieni semmonen pilke silmäkulmassa, koska laji on kuitenkin silleen vaarallinen, että jos jotenkin lähtis pelkää, niin eihän tosta tulis mitään. Mut kyllä mä ihan tosissaan oon. Mä oon nyt sen viime kauden jälkeen treenannut kovaa, että mun kroppa kestäis niitä kaikkia iskuja, mitä siellä mäessä tulee. Kun miettii, että yli 100 kilometriä tunnissa painetaan semmoista jääseinää päin, niin kroppa pitää ottaa vastaan. Mut kyllä mä oikeesti siis aion nyt panostaa ihan täysin, että mä oon niin kun tehnyt silleen järjestelyä, että mä pystyn olemaan töistä monta viikkoa talven aikana pois. Mä oon laittanut tähän rahaa, ehkä aika liikaakin, jos joltain kysytään. Mä pidän itteni aika pihinä, kun mä en oo suostunut omaa autoa ostaa, mut mä ostin just oman pulkan, joka maksoi melkein 20 tonnia. Niin toivottavasti pystyy lunastaa. Mut se kaikista ykkösjuttu, mistä mä haluan nyt kertoa, on se, että kun aiemmin mä puhuin, että mä haluan olla ensimmäinen suomalainen, joka pääsee olympialaisiin kelkkailussa, niin mä en ole nyt ainut, vaan meitä on kaksi. Mä löysin herran nimeltä Tristan Jeskanen, joka on jenkkilipun alla voittanut siis oliko se pronssia vai hopeet, ja ollut maailmankapissa. Että on aika tekijätyyppi. Ja hän on siis kaksoiskansalainen ja asuu tällä hetkellä Suomessa ja kerkisi lopettaa jo uransa, kun tuli tänne Pohjolaan. Mut sit mä paketoin semmosen diilin, mistä se ei voinut kieltäytyä. Ja mä oon ihan super innoissani siitä, että minkälaista tietotaitoutta ja ylipäätänsä siis kuinka kovan tyypin mä saan mun kanssa samaan rekeen. Et jos mietti silleen, että se olympiaunelma oli jossain tuolla ja sit jos olisi ajatellut vähän ehkä naivistikin, että joo, ehkä sinne olisi ollut mahdollista sinkkuna päästä, niin nyt kun me mennään tuplana, niin tää on ihan käsittämätöntä. Tää on yksi syy, minkä takia mä haluan panostaa ihan täysin, että meillä on nyt niin kun tämmönen mahdollisuus käytettävänä. Mutta se, miksi mä höpötän tässä kameraneessa, on se, että mä oon ajatellut nyt, että mä tän niin kun tästä sinne olympialaisiin asti ja pyrin päivittelemään tänne kaikista noista meidän treeni. Reissuista. Että tämän viikonloppuna me lähdetään Lillehammeriin, Norjaan, sieltä alkaa kausi ja sitten sieltä lähdetään Itävaltaan, Innsbruckiin. Meidän nyt leiri kerrallaan, mutta joo, tänne YouTuben puolelle mä ajattelin höpistä ja pitää semmoista pikku dokumenttiakin ehkä, että minkälaista sekoilu on tämän pienen lajin ympärillä. Mä voin kertoa, että mä tiedän sua ehkä ton vert enemmän tästä lajista, mutta munkin tietämättömyys se on ehkä se, mikä myös suojelee tältä kaikelta, mutta saa nähdä. Koko ajan oppii uutta ja koko ajan myös oppii sen, että kuinka haastavaa tää on ja mikä on maailman taso. Et jotenkin sitten ekojen laskujen jälkeen ajattelin, että no joo, että tämähän on helppoa, mutta kyllä sit kun on tästä alkanut pikkuhiljaa niin kun juttelee ihmisten kanssa, niin on tajunnut, että mihinkä on tullut hypättyä, mutta tästä se alkaa. Matka kohti Milano Cortinaa. Kiva, että oot mukaan. Vitsi, mietin nyt se, kun olis olympialaisissa edustamassa Suomea. Mitäköhän niitä lajeja olis? No ainakin se pulkalla mennään siellä kourussa, kelkalla. Ei se niin vaikeeta voi olla.